kahdeksannen luokan oppikirjan 9. luku Suomi sodassa, toinen osa Välirauha ja jatkosota. Väliotsikko Välirauha. Talvisodan jälkeen Suomi sekä yritti toipua ankarasta sodasta että valmistautua uuteen. Baltian maiden kohtalo kertoi hyvin siitä, että Neuvostoliiton tavoitteet eivät olleet vielä täyttyneet Suomen osalta. Neuvostoliiton ja Suomen välit säilyivät kireinä Neuvostoliiton lähettäessä uhkavaatimuksia milloin mistäkin asiasta. Myös Saksan suunnasta tuli tietoja, joiden mukaan Neuvostoliitto oli pyytänyt Saksalta lupaa Suomen tilanteen ratkaisemiseen, mutta Saksa oli kieltänyt. Tässä tilanteessa Suomi katsoi välttämättömäksi hankkia liittolaisia. Iso-Britannia ja Ranska olivat tarjonneet apuaan aiemmin, mutta kesällä 1940 Ranska oli antautunut ja britit olivat eristyksissä saarillaan. Norja oli Saksan miehittämä ja Ruotsi ilmoitti, että halusi säilyttää puolueettomuutensa eikä ryhtyisi Suomen liittolaisiksi. Tässä tilanteessa ainoaksi vaihtoehdoksi jäi Saksa, joka olikin talvisodan seurauksena muuttanut suhtautumistaan Suomeen. Välit lämpenivät ja yhteistyö syveni pitkin vuotta 1940, ja syksyllä saksalaiset alkoivat huoltaa Norjassa olevia joukkojaan Suomen kautta. Saksa myös myi Suomelle aseistusta ja takasi ehdottoman tärkeän elintarvikkeiden tuonnin Suomeen. Lopulta joulukuussa 1940 salaisissa neuvotteluissa suomalaisille selvisi, että Saksa aikoi seuraavana kesänä hyökätä Neuvostoliittoon. Talven ja kevään 1941 ajan maiden johtajat hioivatkin sotasuunnitelmiaan. Yksi tärkeimpiä syitä, joiden vuoksi Suomi oli niin valmis liittoutumaan Saksan kanssa, oli ulkomaankaupan katkeaminen toisen maailmansodan vuoksi. Länsiliittoutuneiden ja Saksan käymä merisota vaikeutti ja käytännössä katkaisi myös Suomen kuljetusreitit. Jo talvisodan aikana aloitettu säännöstely laajeni vaiheittain. Kun se aluksi käsitti esimerkiksi kahvin ja sokerin tai autojen kaltaisia ylellisyystarvikkeita, laajeni se jatkosodan loppuun mennessä kattamaan kaiken tavaran myynnin. Puhuttiinkin pula-ajasta, koska kaupoissa ei ollut saatavilla tavaraa, jota ihmiset tarvitsivat tai halusivat. Suomalaiset kehittivät säännöstelyä varten korttijärjestelmän, jossa jokaiselle ihmiselle annettiin iän, sukupuolen ja työtehtävien perusteella pistemäärä. Kun hän sitten osti kaupasta tavaraa, rahan lisäksi hän joutui käyttämään kuukausittaisia pisteitään. Pisteitä käyttämällä ihminen saattoi esimerkiksi päättää, hankkikohan enemmän vai vähemmän pisteitä kuluttavia tuotteita. Välirauha päättyi, kun Neuvostoliitto pommitti Suomea 25.6.1941. Suomen eduskunta ilmoitti Neuvostoliiton hyökänneen varoittamatta ja aiheetta ja katsoi maiden olevan sodassa. Tässä tosin sivuutettiin se tosiseikka, että Saksan armeija oli ryhmittynyt Suomen alueelle hyökkäystä varten jo kesäkuun alusta lähtien, ja että operaatio Barbarossan alkaessa 22.6. Saksan ilmavoimat ja merivoimat käyttivät Suomen aluetta hyväkseen esimerkiksi tankkauksessa. Alkaneesta sodasta ryhdyttiin pian käyttämään nimitystä jatkosota. Väliotsikko Suomi hyökkää Neuvostoliittoon. Jatkosodan alkuvaihetta kutsutaan nimellä hyökkäysvaihe. Tuolloin Suomen armeija eteni rajan yli Neuvostoliiton alueelle. Ensimmäisenä tavoitteena oli vallata talvisodassa menetetyt alueet, mutta kannasta lukuun ottamatta hyökkäystä jatkettiin myös vanhan rajan yli. Osittain tässä näkyi vanha Suursuomi-aate ja halu Itä-Karjalan valloittamiseen, mutta ensisijaisesti kyse oli sopimuksesta Saksan armeijan kanssa. Pohjois-Suomessa suomalaiset toimivat yhdessä saksalaisten joukkojen kanssa. Saksalaisten määrä, yli 200 000 miestä, olikin huomattava, koska Suomen armeijan vahvuus oli 540 000 miestä. Hyökkäysvaihe päättyi Itä-Karjalassa 7.12.1941, kun Karhumäki vallattiin. Saksalaisten pyynnöistä huolimatta Suomen armeija ei enää jatkanut hyökkäystään seuraavina vuosina. Syynä olivat hyökkäysvaiheen suuret tappiot, länsiliittoutuneiden poliittinen painostus ja Saksan kokemat takaiskut talvella 1941-42. Vaihetta talvesta 1941 kesään 1944 kutsutaan asemasotavaiheeksi. Tuolloin ei käyty juurikaan suuria taisteluita, vaan Suomen armeija odotti asemissaan, miten Saksan sotaonni kääntyisi.
Mikään rauhankausi ei kuitenkaan ollut kyseessä, vaan tykistökeskitykset, partioretket ja tarkka-ampujat tuottivat jatkuvasti uhreja. Suomalaisten tavoitteena oli Itä-Karjalan liittäminen Suomeen. Tässä yhteydessä jouduttiin pohtimaan, mitä tehdä alueen venäjänkieliselle väestölle. Suomalaiset pyrkivät alkuvaiheessa ratkaisemaan ongelmaa jättämällä karjalankielisen väestön paikoilleen ja siirtämällä venäjänkieliset ihmiset keskitysleireihin. Talvella 1941-42 Suomessa koettu elintarvikepula johti siihen, että yli kolmannes leireille suljetuista kuoli. Samoin kävi myös jatkosodan alkuvaiheessa otetuille sotavangeille. On huomattava, että kuolleisuusprosentti suomalaisilla leireillä ylitti sekä saksalaisten että japanilaisten normaalien sotavankileirien kuolleisuuden. Kun elintarviketilanne koko Suomessa parani, myös leiriläisille voitiin antaa enemmän ruokaa. Lisäksi osa leireille suljetuista vapautettiin. Kun tietoja saksalaisten keskitysleireistä alkoi tulla Suomeen, nimi vaihdettiin siirtoleiriksi. Saksan kärsittyä tappion Stalingradissa Suomessa ymmärrettiin, että Saksa todennäköisesti häviäisi sodan. Alustavia keskusteluja rauhasta käytiin muutaman kerran, mutta Neuvostoliiton tarjoamat rauhanehdot olivat liian ankarat. Neuvostoliittoon ei myöskään luotettu, vaan pelättiin sen yrittävän vallata Suomen heti, kun Suomen armeija olisi kotiutettu. Myös Saksan reaktiota pelättiin. Pohjois-Suomessa oli 200 000 saksalaista sotilasta, jotka muodostaisivat uhan Suomen turvallisuudelle, jos Suomi ja Saksa eivät enää olisikaan liittolaisia. Lisäksi Suomen elintarvikehuolto oli täysin Saksan varassa. Talvella 1941-42 Suomessa melkein nähtiin nälänhätä, mutta siltä pelastuttiin juuri ja juuri. Keväällä 1944 Saksa pysäytti vilja- ja asetoimitukset, kun suomalaisten rauhanneuvottelut paljastuivat. Väliotsikko. Neuvostoliiton suurhyökkäys. Kesäkuussa 1944 Neuvostoliitto käynnisti suurhyökkäyksen Karjalan kannaksella. Hyökkäys yllätti asemasodan turruttaman Suomen armeijan. Koska länsiliittoutuneiden suunnittelemasta Normandian maihin noususta oli tihkunut tietoja ympäri Eurooppaa, Suomen sotilasjohto oli olettanut, että Neuvostoliitto hyökkäisi kesällä 1944 saksalaisia vastaan samanaikaisesti maihin nousun kanssa. Taistellessaan saksalaisia vastaan puna-armeija oli kehittynyt huomattavasti talvisodan päivistä. Valtavalla panssarien, lentokoneiden, tykistön ja miesten ylivoimalla aloitettu suurhyökkäys murskasi suomalaisten etumaisen puolustuslinjan kannaksella heti ensimmäisenä päivänä ja jo toisena päivänä suomalaiset lähtivät vetäytymään. Myös seuraava puolustuslinja murtui nopeassa tahdissa ja suomalaisten oli pakko jatkaa vetäytymistään. Nopean peräytymisen vuoksi tilanteesta käytettiin myöhemmin jopa nimitystä kannaksen halkijuoksu. Kuitenkaan puna-armeija ei kyennyt tuhoamaan suuria suomalaisosastoja, vaan kolmannelle puolustuslinjalle vetäytyi kohtalaisessa kunnossa oleva armeija. Muutama päivä kannaksen suurhyökkäyksen alkamisesta puna-armeija aloitti hyökkäyksen myös Laatokan Karjalassa Syvärillä. Tässä vaiheessa suomalaiset olivat jo siirtämässä osan joukoistaan kannakselle ja vetäytyminen oli jo aloitettu. Laatokan pohjoispuolella suomalaiset vetäytyivät kohtuullisen hyvässä järjestyksessä etukäteen valmisteltuun U-asemaan, jossa käydyissä kiivaissa taisteluissa esimerkiksi Nietjärvellä torjuttiin puna-armeijan läpimurtoyritykset. Kannaksella alkoi juhannuksena 1944 puna-armeijan yritys murtaa suomalaisten kolmas puolustuslinja. Niin sanotussa VKT-asemassa käytiin Tali-Ihantalan taistelu, jossa puna-armeijan valiojoukot tavoittelivat läpimurtoa, joka olisi jatkunut ainakin Kymijoelle, mahdollisesti Helsinkiin saakka. Jos tämä olisi onnistunut, Suomen olisi ollut pakko antautua ja Neuvostoliitto olisi miehittänyt Suomen. Pohjoismaiden historian suurimmassa taistelussa Tali-Ihantalassa suomalaiset torjuivat hyökkäyksen. Vaikka rintaman pettäminen oli useampaan kertaan lähellä, Laatokan Karjalasta saapui lisäjoukkoja juuri viime hetkellä ja tilanne pelastui. Viimeisimpänä joukkona saapui 6. divisioona, jonka 12. jalkaväkirykmentti oli muodostettu pääasiassa Lapin alueelta. JR-12 pysäytti puna-armeijan eliittijoukkojen hyökkäyksen ankarissa taisteluissa. Silti suurin ansio hyökkäyksen torjumisesta kuuluu tykistölle.
Suomalaisten kehittämillä tulenjohdon menetelmillä kyettiin hyökkäävän vastustajan niskaan ampumaan Suomen oloissa ennennäkemättömiä tykistökeskityksiä. Reilun 2 viikon taistelujen jälkeen puna-armeijan hyökkäysvoima oli ehtynyt ja se ryhmittyi puolustukseen. Stalin ei toimittanut lisävoimia Suomea vastaan, koska nyt oli tärkeämpää suunnata voimat Saksaa vastaan. Ihantalon taisteluiden jälkeen kovia taisteluita käytiin vielä Viipurinlahdella, Vuosalmella, Nietjärvellä ja Ilomantsissa, mutta suurin uhka oli torjuttu. Väliotsikko. Suomi hakee rauhaa. Presidentti Ryti oli kesäkuussa solminut niin sanotun Ribbentrop-sopimuksen. Siinä hän lupasi, ettei Suomi tee erillisrauhaa Neuvostoliiton kanssa niin kauan kuin hän on presidenttinä. Vastineeksi Saksa lähetti Suomeen aseita, sotajoukkoja ja elintarvikkeita. Kuitenkin puna-armeijan hyökkäyksen laannuttua ja välittömän miehitysuhan poistuttua Suomi ryhtyi etsimään rauhaa Neuvostoliiton kanssa. Ryti erosi presidentin tehtävistä ja tilalle valittiin armeijan ylipäällikkö Mannerheim, jonka johdolla ryhdyttiin rauhanneuvotteluihin. Suomi ja Neuvostoliitto solmivat aselevon ja sotatoimet lakkasivat 4.9.1944. Tosin Neuvostoliitto jatkoi tykkitulta vielä vuorokauden. Rauhan ehdot olivat ankarat. Talvisodassa menetettyjen alueiden lisäksi Neuvostoliitto vaati Petsamon ja Hangon vuokra-alueen sijaan sotilastukikohta perustettiin Porkkalaan lähemmäs Helsinkiä. Suomen oli maksettava valtavat sotakorvaukset, lakkautettava Neuvostoliiton fasistisiksi katsomat yhdistykset ja sallittava kommunistien toiminta. Lisäksi saksalaisjoukkojen oli poistuttava Suomesta 11 vuorokauden kuluessa. Jatkosota oli päättynyt ja Suomen armeija vetäytyi uuden, nykyisen rajan taakse. Osa sotilaista joutui kuitenkin vielä sotimaan entisiä aseveljiä vastaan Lappiin. Vaikka rauha oli katkera, suurin osa sotilaista oli huojentuneita päästessään takaisin siviilielämään. Kappaleen teksti päättyy. Kuva 1. Kuvassa vasemmalla rasvan ostokortti vuodelta 1943. Keskellä naisten kengät vuodelta 1943. Niiden pohja on vaneria ja päällinen paperikangasta. Kärjessä ja nauhanreikien kohdalla on nahkaa. Oikealla on kahvin vastiketta. Syksystä 1939 jouluun 1941 kahvia säännösteltiin. Vuoden 1942 alusta lähtien myynnissä oli pelkkää korviketta, jossa oli 25% kahvia ja loppu paahdettua viljaa. Helmikuusta 1943 toukokuuhun 1946 saakka myynnissä oli kahvin vastiketta, jossa ei ollut enää lainkaan kahvia, vaan paahdettua sikuria ja viljaa. Kuvien lähteet, Finna-kokoelma, ostokortti, muskettikokoelma, kengät, Helsingin kaupunginmuseo, vastike, Helsingin kaupunginmuseo. Kuva 2. Suomen armeija oli myös jatkosodassa pääasiassa jalkamarssien ja hevoskuljetusten varassa. Kuitenkin talvisodassa ja jatkosodan alkuvaiheessa saatiin sotasaaliksi myös panssarivaunuja, jotka näyttelivätkin merkittävää roolia hyökkäyksessä Laatokan pohjoispuolella. Marssivien sotilaiden kuvaa heikentää metsäpalojen savu. Kuvan lähde. Jalkaväki. SA-kuva 28396. Panssarivaunu T-34. SA-kuva 43141. Kuva 3. 2 propagandakuvaa suomalaisten perustamilta leireiltä Karjalan siviileille. Ensimmäinen on sotilaiden ottama kuva sveitsiläisten lehtimiesten vieraillessa siirtoleirillä. Toinen on neuvostokuvaajan ottama kuva sen jälkeen, kun suomalaiset ovat vetäytyneet Petroskoista. Jälkimmäistä kuvaa ei julkaistu Neuvostoliitossa, koska lapset olivat liian hyväkuntoisen näköisiä. Kuvien lähteet Wikipedia. Kuva 4. Asemasotaa. Vasemmanpuoleisessa kuvassa on maahan kaivetun korsun kulkuaukko. Keskellä on kuva korsun sisältä. Oikeassa reunassa on kuva kattamattomasta konekivääripesäkkeestä. Tarkkaampujat vaanivat jatkuvasti, joten asemissa piti pysyä suojassa. Korsut taas pyrittiin rakentamaan niin, että kestivät tykistön, granaattien tai lentopommien osumat. Kuvien lähteet.
vasen kuva SA-kuva 70206, keskimmäinen kuva SA-kuva 70200, oikeanpuoleinen kuva SA-kuva 105814. Kuva 5. Vasemmanpuoleinen kartta kuvaa saksalaisten ja suomalaisten hyökkäystä kesän ja syksyn 1941 aikana. Keskellä kulkevat rintamalinjat asemasodan aikana vuosina 1942-44 ja oikeanpuoleinen kartta näyttää puna-armeijan hyökkäyssuunnat kesällä ja syksyllä 1944. Kuvan lähde Jussi Kämäräinen. Kuva 6. Kuvia Tali Ihantalan päiviltä. Vasemmalla ylhäällä JR-12 sotilaat eli jänkäjääkärit katselevat saksalaisen rynnäkkötykin tuhoamaa neuvostopanssaria marssiessaan rintamalle. Heillä on olallaan Saksasta saatuja uusia panssarintorjuntavälineitä, panssarinyrkkejä. Oikealla ylhäällä kuvaajalle esitellään paikkaa, josta lähitorjuntamies on panssarinyrkillä tuhonnut kuvassa näkyvän raskaan neuvostorynnäkkötykin. Alhaalla vasemmalla suomalainen tykistö tulittaa puna-armeijan joukkoja. Oikealla alhaalla kuvaa Saksan lähettämän lento-osasto Kuhlmann Stuka syöksypommittajasta. Kaikki nämä tekijät yhdessä olivat pelastamassa Suomea. Kuvien lähteet. Vasemmalla ylhäällä SA-kuva 155431, oikealla ylhäällä SA-kuva 161991, alhaalla vasemmalla SA-kuva 154788 ja oikealla alhaalla SA-kuva 155663. Kuva 7. Kartoissa näkyvät Suomen rajat ennen talvisotaa ja jatkosodan jälkeen, eli nykyiset rajat. Kuvan lähde Jussi Kämäräinen. Kuva 8. Kuvassa puna-armeijan tykistön talvisodassa tuhoamaa metsää kuvattuna kesällä 1941. Taistelujen jälkiä voi löytää luonnosta vielä tänäkin päivänä. Kuvan lähde SA-kuva 23936. Luvun 9 toinen osa päättyy.